Tämä on sitten ensimmäinen Ripet Filmsin ulkopuoliselle tehty video. Nyt ollaan semmoisella erittäin rehevällä kohteella. Tämä on noin 25 vuotta sitten niin pellolle istutettua kuusikkoa. Ja noin 10 vuotta sitten niin tästä on ensimmäisen kerran harvennettu ja silloin tästä on jo lähtenyt 70 kuutioa puita. Tänä vuonna tästä oli oltiin paranneltu, eli siitä oli nyt vielä lähtenyt semmoisen 40 kuutioa, että aika hyvä pohja on ollut ja hyvä mettä on ollut, josta on 110 kuutioa pelkkää harvennusta otettu. Ja sitten nyt näkee, että aikanaan kun tämä on istutettu, niin hyvin suoria taimiriviä tänne on kyllä saatu. Mutta onko se nyt sitten hyvä asia vai huono asia? Kohta, että mä kattelin, että onko tästä mönkiä laajettu, mutta niin tää on kuulemma aurattu tää pelto ja sitten niihin auraharjanteisiin on sitten istutettu kuuset. Siinä olisi nyt vajaa ehkä 20 senttiä rinnanhalkaisijaltaan tämäkin puu. Ja sitten on vähän pienempiä. Tämän kohteen niin lähtötilanne oli suurin piirtein tämän näköinen. Eli tässä nyt näkee vähän, että minkä kokoista koivua on ollut. Kuusi on nyt ollut kumminkin jonkun verran isompaa. Kohde on motolla se on tehty ja tänne on kyllä aika hienosti saatu noin ajourat sopii. On tää kyllä nyt muutenkin aika hyvän näköistä mettän pohjaa, että kun täällä ei ole nyt tosiaan ei ole kiviä eikä ei ole nyt hirveästi mitään kalliota. Sitten täältä löytyi tämmönen vähän kapeampikin ura, eli täällä on mönkiä kanssa käytetty sitten hyödys. Ei se ole kyllä hirveä leveätä ura tarvinnut. On varmasti ollut kyllä hyvä mönkiälläkin täällä mennä. Tällä kohtalla toi omaa silmää kun katsoo, niin harvennustiheys on kyllä onnistunut kyllä hienosti. Ja sitten tänne on tuhkaa on kans tuotu. Varmasti ollut vaikutuksensa puitten kasvuun ja näyttäisi, että tässä olisi nyt jo tälläkin kuusella niin on jo varmaan 20 metriä on pituutta. Hyvin täällä on kyllä kuusi kasvanut, että täytyy vähän kadehtia, että kun oli sitelläkin tämmöisiä mettän pohjia, mutta kun niitä nyt ei ole. Ja mutta kun katsoo tätä maanpohjaa, niin ei tänne tätä aluskasvillisuutta enää tuu, että niin ei tänne tarvitse enää raivuusahan kanssa tulla ennakkoraivaa. Ja oikeastaan kun tätä nyt on tässä kävellyt ja kattonut, niin tämä on kyllä hyvin, mun mielestä on hyvin harvennettu, että tätä nyt varmaan vielä noita muutamia puita voisi väleistä ottaa, mutta niin jos nyt tähän nyt menee yksi 10 vuotta, niin tästä tulee kyllä tosi kovasti puita. Mutta ei mitään, Ripet Films kiittää ja pysytään kanavalla.